Tunnille väistöjen tekniikkavideo. Eli otat sun nyrkkeilyasennon. Eli slip, väistö, eteen, palaat, taakse, pam, palaat. Slip, slip, eteen, taakse. Hyvin paino tuolta jalalle ja ponnistat sieltä. Ja sit kun lyödään sieltä, niin pam, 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 pam. Ja pam ja pam. Sivusta päin näyttää täältä. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Sitten rolli, väistöt, eli U-väistö, myöskin käytettynä jalkojen kanssa tai jalat paikallaan. Otetaan ilman ensin, eli täältä jos lähdet ilman, että liikutat jalkoja, niin lähdet täältä kiertää pam ja pam. Pam ja pam. Pam ja pam. Itse tykkään käyttää jalkoja mukana. Täältä pam, pam. Jalat tekee pienen liikkeen. Kroppa on hyvin mukana. Ja sieltä kun me lähdetään lyömään, niin pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Tai pam, pam. Pam, pam. Pam, pam. Pam, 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 pam. Semmonen pikkunen pläjäys. Ei muuta kuin nauttimaan Conquer ihanasta tunnista. Ja nautitaan liikkeestä ja liikunnasta.